Urheilu on sellainen juttu meille suomalaisille, että se kyllä koskettaa melkein kaikkia. Olit sä sitten mukana seuraajana tai valmentajana tai harrastajana. Siksipä me haluttaisiin kutsua nimenomaan sinut viettämään suomalaisen urheilun juhlapäivää 10. tammikuuta 2011. Ilta huipentuu Suomen urheilugaalaan Hartwall Areenalla, kun jaetaan Uno-palkinnot, mutta on siinä paljon jo ennen sitä. Muun muassa Hyvä seura-seminaari, jossa käsitellään suomalaisen huippu-urheilun kehittämistä nimenomaan seurojen eli teidän näkökulmasta. Lisätietoja ja ilmoittautumiset slu.fi ja suomenurheilugaala.fi. Ja kukas juuri sun mielestä olisi Suomen vuoden urheilija 2010?